pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. Täällä taas jyrkkä alamäki ja risteys ja semmosia kivoja. Lähtee eskortti nyt meidän perästä. Vittu. No, oliks pumput ja kamerat ja systeemit? En tiiä. En mä tossa siirtymään nyt ainakaan niitä. Niitä laittaa ainakaan pois. Että. No, kohan nyt ei töpeksit. Mone 15. Viis, 4, 3, 2, 1, mene! Vähän oikeeta! Vähän enemmän! Vasuri samanlainen! Sieltä vasuriin loivaa! Vähän tiukempi! Oikealle samanlainen. Keventää vähän. Vähän oikealle. Sieltä jatkuu oikealle. Vasuriin. Loi. Kirraa vähän. Sieltä vasuriin samanlainen. Vähän tiukempi. On, on. Tuolta menee vissi oikeelle. Eti vasen. Siitä vähän vasen. Vähän vasen. Oikeelle keventää vähän. Oho. Vasen. Ja oikeelle samanlainen. Ja vasen. Tiukka. Samanlainen, vähän loivempi. Ja oikeelle. Siellä. Ennakomerkki. Jyrkkä alamäki plus risteys. Nyt varo jo. Kohta tulee tuossa. Sieltä oikeelle. Heti vasen. Oikeelle ja tuolta heti vasen. Oikeelle taas. Vähän tiukempi. Aika paljonkin. Ja sieltä vasuriin. Kääntyy. Loiva oikee. Vasuriin. Aika tiukka. On. Oikee. Taas vähän tiukempi. Kirra. Ja sinne mennä. Hei hei. Vähän vasenta. Vähän oikeelle minun mielestä. Siitä voi mennä vielä ainakin sieltä oikealle. Häh? Voi jumaa. Vähän oikealle tuolta nypyjäläkeen. Ei yhtään nä. Joo, ei varmaan hävitä tällä kuin yksi kalenterivuosi. Joo. Voi mennä. Sieltä vasuriin. Oikealle samanlainen. Vähän oikeelle.
Eiköhän tuo kärsi mennä. Sieltä oikealle vähän enemmän. Suoraan. Paljon me ollaan tultu? En tiedä, mulla ei oo näköjään ajanotto päällä. Oikeelle. Siitä vaan. Ennakkomerkki risteys oikeelle. Pikkasen vajaa 90. Vähän vajaa. Vähän vajaa. Ei ollut ihan kuvan mukaan. Ennakkomerkki risteys vasemmalle. Ja siitä vasen. Ja vielä vasen. Tässä on risteys. Oikein. Vähän vasen. Ennakkomerkki nelivitonen oikee. Ensin tulee vasen pyöree, sit oikee. Siinä. Siellä on kolmio. Missä kohti me äsken oltiin? Tästä on vielä 4-5 kilsaa. Siitä vaan. Vähän vasenta. Ennakkomerkki takapiikki vasen. Sieltä vähän oikeelle. Ei oo paha. Sieltä oikeelle. Vähän keventää. Vasemmalle. Vähän vasen heti oikee. Vasen. Sieltä vasenta. Voi mennä. Nyt vähän varovasti pomppaa varmaan. On sen näköinen. Vähän oikee. Vasen. Tiukka. Oikeelle vähän tiukempi. Vasemmalle tiukka. Sieltä vasen tiukka. Oikeelle. Ennakkomerkki. Oikeelle ensin vasemmalle. Siitä oikee. Näkyykö? Ei näy. Kolmio. Vasenta. Nyt varovasti kolmi oli. Siitä vasen. Siitä tiukka. Oikeelle. Siitä vasenta. Tiukka on tiukka. Hyvä. Ennakkomerkki takapiikki vasen. Paljon vielä. On vielä 1,5 kilsa. Siitä tiukka. Vasenta. Oikeelle vähän. Ennakkomerkki oikeelle. Siellä vilahti jo. Siellä.
oikeeta. Ennakkomerkki takapiikki oikee. Tää on semmonen pyöreä, vähän semmonen kaksosainen tavallaan. Missä se on? Tästä lähtee. Ja taas sitten maali ennakkomerkin jälkeen kääntyy vielä. Melkein 90. Vasen tiukka. Ei oo pitkälti enää maali. Sieltä oikealle. Ennakkomerkin jälkeen kääntyy oikealle vielä. Ja siinä on maali. No ei se onneksi saanut kiinni. Voi vittu, että reissasin. Mä kattelin peiliä kyllä. Tiedätkö mitä? No. On ihan helkkarin kuuma. No. Ihan järkyttävän kuuma. Elikkäs vasemmalla. Nyt se tuli tuo. Joo.